Mä nyt oon valittanut mun suhteesta sulla aikaisemminkin, mutta siis tuntuu vaan, että ei vaan tiedäksi toimi. Okei. Okay. Musta tuntuu, että mua ei kuulla, ei mua kuunnella. Mä en saa huomioon paitsi silloin, kun mut halutaan jotain. Ja tuntuu niin kuin, että mä oon tavallaan itsestäänselvyys. Ja se on jotenkin, ei ole jotenkin hirveän silleen arvostettu olo. Niin. Ei toi tietenkään kuulosta hyvältä. Ei, ja ei myöskään tunnu. Ja mä en, niin kuin, mä enää tiedä, mitä tehdä. Tai niin kuin, mä oon yrittänyt muuttaa asioita, mä oon yrittänyt keskustella asioista, mutta niin kuin mikään ei muutu. Ja mä en todellakaan halua sanoa sitä ääneen, mutta musta tuntuu, että mun on pakko vaihtaa.